jotenkin tuntuu, että on pakko, että joo, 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 mutta tämä biisi vaatii nyt bändin niin kuin napsut. Tämä biisi ja tämä biisi vaatii. Jos tämä biisi menee ihan päin persettä, niin te ette saa rahoa takaisin kuitenkaan. Se ei mitään laatumakkuuta. Joo. Jerry and the Wipers rohkaisee itseään ja soittaa teille, kuten joskus on jo soitettava. Mä yritän täällä jotain yhdistää nyt paremmin. Ja sitten haluu nähdä vähän vimpinaisella. Ja nyt sopii muuten noin paidat pois. Ja sitten hei, liikettä! Nyt työtäkää ne jakkarat pois pyllyltä. Ettekä te on maksanut niistä paikoista, hei. Hylätkää nyt te penkit. Ihminen elää. Meillä on maa ja se multa. Ei ne pe-